Jaha, kuulkaas, Masa ei ole lähdössä uudelle omistajalle. Eli tää on ollut talossa nyt useamman vuoden ja Enska, eli mun pikkusisko, on toisin sanoen tällä Masaella silloin aikanaan mopojessa ajanut, ja silloin se ajot loppui siihen, että se hajosi takavanneen, ja mä sitä sitten kunnostin tänä vuonna ja keväällä se oli tarkoitus laittaa huutokauppaan. No, totesin, että se on liian kallista laittaa se huutokauppaan, eli siellä olisi ollut niin kovat kulut, niin ajattelin myydä se sitten suoraan, ja sitten kun sille ei heti ostaja löytynyt, niin sitten mun pikkuserkku alkoi kesäprojektina, niin sitä tossa vähän maalailemaan ja sai sen rungon maalattua ja vähän kasattua, ja sit alkoikin taas koulu, eli mopo jäi tähän vaiheeseen. Mä laitoin sen nettiin myyntiin vaan, että kiinnostaisiko ketään ostaa Masai-projektiin, ja kyllä sieltä pari sanan tarjouksia tuli, mutta nyt se lähti sitten viimeinkin oikeaan hintaan, eli Jyväskylästä asti sitten ollaan tultu hakemaan. Terveisiä vaan uudelle omistajalle, jos katsot tätä videoa, eli Jyväskylän suunnille tää nyt olisi sitten menossa, ja tosiaan moottori on ihan hyvä, ja tässä on suunnilleen kaikki paikallaan, eli imukaula puuttuu, sähkö puuttuu, katteet on vähän ehkä solmussa, mutta semmoinen suhteellisen pieni projekti. Päivä tai kaksi, kun tilailee ne osat ja puunailee, niin saa Masaista varmasti oikein pätevän pelin. Ja sehän on mopoksi rekisteröity, erittäin hieno homma, koska näitä ei liikenteessä juuri ole. 12 tuumasta vanteet siinä on ja Sigmaa siinä on mittarina ja noin 10 tonnia ajettu yhteensä. Eli siinä mielessä ihan siisti aihio projektiksi. Ja mulla näitä vehkeet on ollut niin paljon, että nyt on täytynyt jostain luopua ja mä oon nyt syksyn aikana koittanut kalustoa vähentää, niin hyvä, että saadaan halliin tilaa ja sitten uusia projekteja pikkuhiljaa, kun tulee jotain hyvää vastaan ja nää pääsee sitten maailmalle osaaviin käsiin, koska tunnit ei itselläni päivässä oikein riitä kaikkien vehkeiden loppuun asti tekemiseen, niin tää nyt on vähän jäänyt, mutta siitä on niin monta hyvää videoa tehty, että eiköhän se ole pikkuhiljaa maksanut itseänsä takaisin. Eli näillä puheilla tämmönen lyhyt fiilistelyvideo tänne kakkoskanavallekin, eli Masai DP, joka on monta vuotta ollut tässä talossa, jolla pikkusisko opetteli ailemaankin, niin se myytiin nyt eteenpäin. Ja heti kun mä saan sanat suustani ulos, niin alkoi vähän jännittää, että eikä, että nytkö tää oikeasti on myyty, mutta ei täällä nyt liiemmin ole semmoista tunnearvoa, niin ehkä on parempi, että täällä lähtee jatkamaan matkaa vähän vihreämmille laitumille tai tässä tapauksessa ehkä uusille keulasuorille, jos niiden voidaan sanoa. Eli Masai myydään nyt.